Joo, täällähän kävi semmonen pieni myrskypuhuri, myrskytuuli. Ehkä siinä jonkun verran on sitten lahovaa orjotakin tuossa ja juuret kärsinyt, mutta ei se enää ihan pystyssä seiso tämä. Siinä on ahtera, kun tuo nyt on sitten tuossa alla, niin sekin on vähän ottanut osumaan, mutta vielä se kestää siinä tukena ja turvana tälle koivulle. Mutta ei sinne pitää alkaa terottelee moottorisahan terää ja tekemään talveksi polttopuita. Joo, tässä on hyvä tuuri, että se kaatui tänne pihalle päin. Se ei oo mitään vaaraa tuonne päin, jos se olisi saunan päälle tai keinon päälle tai aijan päälle kaatunut, niin olisi voinut tulla jonkunlaisia aineellisia tappioita. Ja kummalta puolen tuota puuta ei se ole justiin tuolla oksahaarassa, ei se menee rikki tuo vaahterakin. Ei se auta. Rymmäätetty. Joo, kato, otetaan kaikki risukki hyötykäyttö. En tiedä kerkiääkö tulevaksi talveksi vieraksi terveeksi
Hirvoin varvoin kuivata vaikka ne halakos nuo koivut, mutta onpa ainakin sitten seuraavaksi. Mutta mikä merkillisintä tässä nyt oli, niin tuo vaahtera säilyi sutkot ehyinen. En tiedä näkyykö se videolla, kun se pyörähtää tuo koivu sitten tuosta niinku ohi, vaikka se oli sillä oksahangassa. Liputuspäivä tuolla meidän rouvalla, kun sille takapuolessa roikkuu tommonen taskunriekale. Ai taskuko? Tasku pullahtanut pihalla. Ai herkkinen. Joo. Justiin riitti bensakin tuossa. Pitää käydä ostamassa 2 tahtia bensaa. Mä oon käyttänyt sitä. En oo ite sekoittanut sitä valmista 2 tahtia bensaa, kun niin harvoin tulee sahailtua. Niin viime kesänä viimeksi saanut ja siellä oli vielä pöntön pohjoilla pikkulirut, niin sain nämä tästä tehtyä. Viime kesänä, kun se oli se mummeli. Niin, tuollahan se kaatui tuo viime kesänä myrskyllä yksi oksa tuosta yhdestä palmusta tuonne naapurin mummun pihaan. Vähän siivoushommia vielä tässä. Sitten tämä raakalle ready. Ready to race, niinkö Rebelworksi sanoo. Mikä sillä oli? Mitä sillä oli sillä Rebelillä muita sanontoja? Ei tuu tarvetta. Joo. Joo, ei Näille tulee tarvetta, näille polttoaineille. Joo, näille tulee tarvetta, mutta ei näille myrskyille ei tuu tarvetta. No joo. Mutta ei niinku periaatteessa haittaa, vaikka tämä kaatuko. No ei. Tästä tuli niin paljon roskaa tuonne kadulle. Tuossa mä ajattelin, että tuo kantoni jätin pitkäksi sen takia, että se on helpompi tulla koneella sitten kaivaa ylös, kun siitä saa paremman otteen. Ja ei tästä oikein niinku polttopuuta saa, se oli vaan helpompi näin tehdä. Näin minä ainakin sanon, en tiedä mitä te sanotte. Joo, siinä on nyt jollekin riskille harakomakonneille hommi. Niin, se vain menee tuokin, joo. Ja tuossa näkyy tämä se tyvi päästä, niin onhan se jo vähän laulu. Ja on oli.